Hyvääpä iltaa. Olemme jälleen jossain. Missä me olemme? Ympärillä on vain valkoista. Mutta tässä on minun käteni. Tai jotain sinne päin. Tuossa on ase. Tuossa on kaikenlaista. Ja mitä te ette näe, niin täällä on myöskin tämmönen ristikkogridi, jonka sisällä mä olen. Koska nyt olemme VR:ssä. Roomscaleissa. Ja joo, lentosimulaattoristriimejä on tulossa ihan kohta. Syy, minkä takia mä en ole nyt voinut tehdä lentosimulaattoristriimejä, on se, että vaikka mulla on tämä mun työhuone, työtila, toisin sanoen koti taas kondiksessa, niin mä en ole hankkinut tänne vielä tuolia, mikä tarkoittaa sitä, että mä en pysty lentämään kunnolla, koska mulla ei ole mukavaa tuolia. Joten sen sijaan lisää VR-testejä. Mä itse asiassa tein jo yhden Roomscale-videonkin, mutta se ei tallentunut, tai sen piti olla itse asiassa osa sitä edellistä videota, jonka mä tein, mutta se ei olekaan. Eli kun olen Roomscaleissa, minä voin liikkua ympäriinsä ihan niin paljon kuin minua lystää, tai tällä alueella, jonka mä olen raivannut kotoota tätä varten, ja tämä trackkää minun käsiä ja kaikkea, ja tämä on Super Hot VR. Mä oon pelannut tämän vahingossa läpi jo tämän pelin, mä otin tätä aika hitaasti, mutta se ei ole kauhean pitkä peli, mun käsittääkseni se ei ole kauhean pitkä peli muutenkaan, mutta tässä on tämä niin sanottu VR-moodi, ja kyllä tässä voi myös ampua itsensä, joskin näköjään, joo, se tekee näin, se vie minut tällaiseen huoneeseen. Täytyy valita tuo Endless Disketti. Että päästään sinne takaisin, voi myös pelata pelin uudestaan ja voi sanoa, että don't die. Ja, headshot on your hardcore ja speedrun real time on erilaisia modeja. Oho, mitäs nyt tapahtuu? Kyllä ei tykkää siitä, että mä en menikään tänne, minne mä sanoin. Mennään vaikka Hotel Lobin, mä menin äsken sen tavoitemäärän läpi, joten mennään vaikka penthouse. Beat 80. Okei. Okay. 80 on aika paljon. Best 0. Ja näköjään ainoa, mitä mä saan aluksi käyttöön, on biljardipallo. Aina kannattaa tarkistaa ensin, millaisessa ympäristössä on. Mä veikkaan, että tyyppejä tulee tuolta ylhäältä ja myös tuolta ja myös tuolta, joten sen mukaan mennään. Voin tosiaan. Superhot, jos ei ole tuttu, niin idea on tosiaan se, että aika liikkuu vaan kuin sinä liikut. Joten sen takia mä pystyn tekemään tällaisia hillittömiä moveja, jotka reaaliajassa olisi ihan inhimillisesti mahdottomia, mutta jotka... Mä en ottanut tuota tyyppiä tarpeeksi aikaisin. Mutta joita mä voin tehdä tosiaan tässä ympäristössä. Nyt ihan heti. Jumalista, kun oli hieno heitto. Ja tosiaan mä kyykistyn, niin sitten mä menen matalaksi. Mä en paina nappia, että mä menen matalaksi, vaan mä menen matalaksi. Ja taas tuli luotipäin näkö. Mut näköjään... tämähän on paljon parempi paikka. Mulla ei tuu selän takana ketään. Ja ne on onneksi heiveröisiä nämä ihmiset, niin mä voin tappaa niitä heittämällä viinipulloja päin. Olisi tietysti kiva, jos täällä olisi joku... jotain aseitakin. Mutta alkoholismi on pahasta. Alkoholi on kuolemaksi. Kun siihen tulee toi grab-moodi, niin sitten jos osuu, niin ei kuolekaan, vaan vaihtaa paikkaa näköjään. Fuck off. Sinäkin siitä. Okei. 30 asti. Nyt me ollaan taas täällä. Hyvä. Otsi, se on aina käyttökelpoinen näissä tilanteissa. Kauhean väkivaltaa, glorifiointia.
mutta ne aloitti. Älä mene pois! Hitsi. Sain sen vielä. 40. Mut se oli aika hyvin. Katsotaan, saanko uudestaan mun ihme heiton. En saanut ihan. Ja, mikäs toi oli? Bloody Mess oli sen achievementin nimi. Näin mä. Kaikki on tyhjillään. Saisinko mä vielä ton otsin? Mä voin mennä lähemmäs, koska mun rumskeelin rajat tulee vastaan. Tää on hyvempi. Parempi paikka suojan suhteen, mutta täällä on huonommin asetta, kun täällä ei voi puolustautua kuin näillä pulloilla. Shit. Moi. Jaha, mä oon taas eri kohdassa. Kannattaa aina katsoa ympärilleen ennen kuin tekee mitään. Saisinko mä ton... saan. Joo, toi... Mihin asti mä yletän ei ole ihan... Wow! Realistisesti mallinnettu. Mut se on ihan hyvä, koska mulla tosiaan ei oo kauhean isoa tilaa. Jumaliste! Teitä on paljon. Ja sitten jos... Minulla on monta oli viimeksi, 34. Mä en tykkää tästä tasosta niin paljon kuin tosta, minkä mä menin aikaisemmin läpi, joten vaihdetaan. Otetaan vaikka Escape Room. Okei. Väistellään niin kauan, kunnes saadaan itse ase. Niitä vaan tulee. Mä en nyt grabää tota, koska miksi grabäisin, kun mä oon aika hyvässä paikassa, näin. No. Mistäs teitä meinaa tulla? Siitä tuli. Kannattiko ruveta isottelemaan? Mitä? Huolellisesti hyvä tulee. Nyt mä otan nämä molemmat. Kiitos! Nyt kannattaa muistaa, että tohon maahan tuli ase, joka on vielä täynnä. Wow! Aseilla voi tosiaan... Niillä on... Tupla hyöty, kun ne voi... Last 8, best 8. On ihan paska tässä tasossa näkee. Joo, anna mulle kirves. Bonk. Joo. Bonk. Nyt mä osuin siihen grabiin ja vaihdoin paikkaa. Miksi tässä paikassa mitään suojaa on täällä? Jos menee tämän pöydän taakse, niin... Joo. Harmi, että se ei ole reaaliaikaista replaytä. Muutenhan tää olisi aika badass. No on tää aika badass näinkin. Meni vahingossa valikkoon, enkö mä vaan. Mä kanseloin sen just kun alkoi mennä vähän paremmin. Voi myös tolleen. Ne voi ilmasta tolleen suhauttaa puoliksi noin luodit. Moi. Hei. Mä kuolin. Mä heilutin tätä liian hitaasti, niin se... Paitsi että mä kuollutkaan jostain syystä. Se kirves meni läpi. Kerrankin näin päin, eikä vaan silleen, että... Mä joudun kärsimään epätarkasta. Ja sit mä voin tehdä niin, että joo, tuu vaan lähemmäs. Mä otan nimittäin sulta tuon kirveen.
Ja... Jos olet mä... Hei, miten mä voin ampua ohi? VR on joskus vähän hankala tähtäämiseen, koska se ei ole niin... Se ei ole niin... Se ei ole niin tarkka aina näissä... Tässä suhteessa. Ai mitä, osu vai? Häh? Mä tykkään tästä niin paljon. Mennään takaisin siihen, missä mä olin hyvä. Tai sitten mä voisin näyttää vähän tota ihan kunnon peliäkin. Mistäs mä pääsen täältä pois? Ainakin tälle. Superhot. Ja itse asiassa hei, koska mä olen profiloitunut lentosimulaattori pelaajana. Niin mehän mennään tota... Mehän mennään tänne... Tota, tässä on airport ja sitten on airplane. Mennään ensin vaikka airport. Give it a try. Moi. Pitäisikö mun ampun? Mä en tiedä. On se vähän julmaa. Ehkä mä nyt kuitenkin. Grab. Raise your hands. Niin näitä voi tosiaan ihan vaan lyödäkin. Noin, noin. Grab. Tässä lentokentällä on turvallisuustoimenpiteet huomattavan puutteellisia, sanoisin. Täällä tyypit heiluu vaan aseiden ja muiden kanssa. Onneksi mä otin ne pois. Ne vältyttiin suuremmilta henkilövahingoilta. Wow! Tää on ilmeisesti olevinaan lennonjohto, mutta tää on vähän... Ei vai olisiko tää... Eikö tää turvatarkastus? Niinhän se onkin, kun kattoo tonne. Joo joo. Ulkona ei pahemmin näy lentokoneita, mutta tää on itse asiassa justiinsa loistava VR-peli siltä kannilta, että koska tässä on hyvin tota tyylitellyt nää grafiikat, niin se ei haittaa tän headsetin surkea suorastaan, tai ainakin heikko resoluutio. Hei! Sun pitäisi pysyä paikallaan. Okei, no mä ammuin sua ton kylvään läpi, sopii seninkin. Mut joo, mä oon pelannut tän läpi, niin ne alkuvaiheen tasot, jotka aiheutti mulle silloin suuria vaikeuksia, niin nyt... Ei niinkään. Mut toi on vaikee. Airplane. Elikkä oltiin lentokentällä. Nyt mennään lentokoneeseen. Mä en oo ihan varma, tuossa lukee hijack. Onko minä se, joka hijackkää, vai onko noin niitä hijackkäjiä? Mä uskoisin, että se on noi, jotka hijackkää, koska niillä on kaikki aseet. Ja mä vaan pöllin niiltä aseet. Niinku esimerkiksi tämän puukon mä ajattelin ottaa. Jos ette pahastu ja heittää vaikka teitä päin noin. Tää on tämmönen niinku badass action star... Action Starba-simulaattori. Toi kolahdus oli se, että mä löin tällä kontrollerilla päin mun kirjahyllyä, joka on tässä, mutta jota mä en näe. Ah, se oli siinä. Escape! Ei lentokoneesta saa nousta ylös ilman lupaa. Onks turvavyövalo päällä? Mä en näe. Sitä paitsi utsien tuominen matkustamoon on äärimmäisen kiellettyä. Lentokonehenkilökunta ei arvosta, mutta jos mä oon lentäjä, niin siksi mä ilmeisesti olen näin kovakourainen mun tilanteen konfliktin purkutoimissa, niin mä voisin ottaa sen puukon. Se osui muuhun. Ja sitten ei auta kuollut alusta. Hyvää päivää! Onko teillä mitään tullattavaa? Veitset on huonoja tullattavia. Itse asiassa tää vitsi olisi pitänyt käyttää siellä turvatarkastuksessa, eikä tässä. Nyt kun tarkemmin ajattelen, mutta... Nuo veitset kuuluivat. Mä en halunnut pitää niitä, koska mä en saa itekään pitää semmosia. Joo. Joo.
huomaa, että on pelannut tätä vähän, koska okei, mä kukkoilin äsken niin paljon, että sen takia mä feilasin taas. Mä oon yli itse varma, niin siksi mä nyt feilaan tätä, joten tehdäänpäs kunnolla. Moi! Moi! Tervetuloa lennolle. Alkoholi on vahingollista. Pelastin sinut itseltäsi. Miksi muuten toi gridi tuntuu olevan? Tuossa on mun vanha kirjoituskone, joka tulee vähän ton kirjahyllyn ulkopuolelle. Sen takia mä tahan osua siihen koko ajan. Joo, tää on jännä, kun tosiaan ei. Ja sit kun tämmöisessä, niin kun tääkin on hyvin valosa ympäristö tässä, niin kun on tässä jonkun aikaa, niin sitä meinaa unohtaa, että missä oikeasti on. Myöskin niin kun justiinsa sen, että hei, tossa on kirjahylly. Sit kun tän jälkeen ottaa tän kypärän pois päältä, niin helposti helposti on ihan hukassa sen suhteen, että niinku, että wow, missä on toi, tuli aika lähelle toi. Sen suhteen, että missä oikeesti on, ja sit kun ottaa tän pois ja katsoo, että hei, tuossa on mun kirjahylly, niin on ihan silleen, että what? Miten mä tänne tulin? Vaikka tietysti mä nyt oon ollut täällä koko ajan. Tässä on se juju, että jos haluaa ottaa tän pois sen kädestä silloin, kun se lyö, niin käden pitää olla valmiina semmosessa asemassa. Tietysti mä voisin myös astua sen eteen ja hitto, nyt mä tönäsin ton. Hei! Mun ase! Tai okei, se ei ollut mun ase vielä hetki sitten, mutta mä haluisin, että se olisi mun ase, koska se tekisi tästä paljon helpommin, mutta ehkä mä saan. Miks sä mut maahan? Ei se ollenkaan tehokasta. No, sinne menee. Aha, menikin tonne. No, kävi sanoinkin. Mut joo, tällaista on RuneScale. Ja tosiaan häkellyttävää on, että sitten kun ottaa kyvärän pois, niin on pimeässä huoneessa, koska aurinko on laskenut ja ympärillä on vain tuttuja asioita. Ja aika liikkuu, vaikka minä liikun. Mikä juttu se on?